No halloota. Onks taas joku kone taas vai? Jaa no joo, ei mitään, kun tossa kävi silleen, että lähettiin yhden tutun, tai voin mä sen sanoakin, että muijan kanssa, että siitä on turha olla mitenkään mustasukkainen, kun se on kuitenkin loppu se suhde. Tai on ollut jo pidemmän aikaa. Mun muistaakseni ennen Salo tuli jo sen verran sanomista, että hän jäi junasta ja no siinä on pikkuinen blurri mulla siinä kohtaa, että mitä on tapahtunut, mutta mä oon nyt jotenkin täällä Vantaalla ja sit mulla tuli mieleen, että mä tulenkin sua moikkaamaan sinne, kato kun mulla on muutenkin ollut aivan mieletön ikävä sua. Ja silleen niinku, että ihan siitä lähtien kun me erottiin silloin viime kesän vai oliko se edelliskesän Turku Moderneissa, niin mä olen kaivannut sua ihan älyttömästi. Ja siis niinku tyyli niin paljon, että mä en oo pystynyt edes töissä käymään. Mut nyt mä olen täällä ja mitä jos mä punkkaisin sun tykö sen aikaan, kun kohta on taas Turku Modernit, niin mennään sit kimpas samaa matkaa sinne. Et soita mul vaan. Moikka!